Ega päivä. GoPro, we made it. Yeah. Vittu tolppa. Täällä tuli tolppa heti vastaan. Hei vittu se videolle. Vitut sä olet videolle. Älä laita videolle. Vittu kun mä aloittaa, bro. Please. Let me love you. I know ten. Tätä ajoin tätä alpa. Näytä jopa tän. Nää jätkät ei osaa vaan tapella, ne osaa tanssii. Where you going? Mitä täällä on liikaa UFC 2? Mitä sä teit? Se nyt tuli täpliin niinku pannalla. Meitsi laukku tuli toka päivä Vegasis. Kello on vittu 5 ja kusetti mä oon huolella. Mut nyt mä sain sen. Tos mun rakas laukku. Mut ei se mitään. Mä saan ilmaiset shortsit, bokserit, teepaidat. No niin, nyt tultiin uuteen hotelliin. Kyllä. Tässä on Pertsa, Akram, nyt ottaa uusi hotelli. Tää on vähän siistimpi. Siistimmäksi laitettu kaikki rahat siihen. Kohta mennään vähän altaalle ottaa easy ja katsotaan sitten, voisin käydä tuolla vähän. Sup! No niin. Täällä ketä vielä hereillä, hä? No niin. Kaikki ketä täältä löytyy. Meidän sotilaat. Katsotaan, että siellä on vastustajia. Mutta I feel I will toy with them. I see stiffness in them. Hei Pertsa, vastustaja vaistuttaa. They're all the same. I care. Every man in my division, they have stiffness, you know? Janne. Ja sit on nää
yksi näistä coachista. Kuvat videon. Kuvaa. Nyt ollaan menossa puntarille. Siinä on Perpari Psaliho edessä ja Liko Kopponen tos. Menkää tonne. Mä hoitan teihin. What up, G's? Mikä sun fiilikset? Unofficial weight in. Saa painaa 1.5 enemmän. Kyllä. Kyllä. Kato nää gangsterit, vittu aurinkolasit ja kaikki. Meidän jengiläisiä, yeah. That's alright. Tässä on loput vielä. What up? Tommosen videomatkan, kun otetaan sillä lailla kaikki, kenet on noin takin. Kävelee tuolta, tietysti olet kääntöä. Suomen maajoukkue. Rekisteröinnit aamupuunnetuksesta ohi. Tänään maanantai. Kopponen. Rob G. Sinne pitäis täkäillä. Kyllä, kyllä. No niin, pojat. Tänään on toko päivä. Näillä on tänään vasta matsit. Abdul Hussein and Perparim Salihu. Oho, oho. Dance, dance, dance. Mä oon myös nyt punterilla kelloa 5 aamulla. Mä oon ihan innossa. Tää aurinko vähän paistaa, kato. Look at this view, yeah. Look at this view, yeah. Kun tänään lähden, sieltä nyt kahdingat tähden. Onks tol mitään, onks se mitään niinku ennustuksia? I feel like, tiedät sä, eikö se oo? I can't see it go past the second round, yeah. What up, boys? Mitä äijät? Mikä se fiilis on? Ai paska, okei. Okay. No. Mitä se aikaa? Nice. Ensimmäinen matsi. Onks teillä mitään ennustuksia? Eka erä. Tyrmäyslukotus? Jompikumpi. Jompikumpi se pitäisi olla. Mitäs sä? Sitä hengissä se liittyy. Okei. Okay. High ääni. No ei. Varmaan toka erä. Nice. Äijä sai kolme. Suomen gangsteri. He don't give up. He don't give up. Fuck. What up, G? Mitäs Niko? Kehä haide Abdul Hussein. Abba! Matsi käyntiin. Appa on tunnettu erittäin rauhallisena ja kylmäpäisenä ottelijana siihen nähden, että ikä on 19 vuotta. Siitä ukkos kivasti etukäsi. Ja kyllä kolumbialainen lyö kovaa ja potkii vastaan. No ja sitten tipahti siihen. Appa käy päälle. Ja siitä lyödään. Juuri noin. Nyt sai se sinne maahan. Katsotaan, että päästäisiin parempaan. Vaikka tässä ei varsinaisesti sinänsä. Tämä on myös erittäin mukavaa, Appa koko paino on käytännössä alla. No niin, se oli siinä. Voi sanoa, että Abdul Hussein on täällä. Menos Las Vegas Conversion Centerille. Mukana the and the only one, champ. What up? Kohta matsi taas uusseelantilaiset vastaan. Kuulemma joku ihan hyvä painija. Ei sillä mitään väliä. Ei. Ja jos ne koittaa viedä tonttia, sit niillä loppuu happi. Niin loppuu. Sitten jos nää jää pystyyn, niin nääkin mitä kolumbialaisille kävi eilen. Joka tapauksessa loppuu happi. Niin. You don't mess around with this guy. Stay tuned, yeah. Mä oon hyvä maasaviin. Siinä on tunteelliset keskustelut isän ja pojan välillä. Joo, sai palkaa. Eikö? Siellä on meidän mestari. Siellä on Heikki. Omanlainen mestari. Ja Anette. Ihan keskittyneenä.
Cabinator. Ja Jaakko. Perälamentesteri myös. Jaakko vetää pihtiotteelle koko aika. Mä oon tossa koko aika. En viitti turhaa häiritä. Tuolla se on. Kulmassa on Espoon kääjältä Joni Salovaara ja Agra Musse. Kääntö häkkiä vasten ja no niin, nyt saa Apan kumoon. Tai poimia kättä, painaa sinne sitten loppuun. Kipe ylös! Kipe, kipe, kipe! Apan sinne istumassa. No ja Apa nousee ja siitä otetaan. Tarkasti! Auki ja sitten täällä lyömään. No, antaa mennä vaan. Rummuta erään! Joo, nyt varo, ettei tuu triangelia. No, ja se on triangelia auki ja pahaa mieltä jakaa. Erän loppui. Kaunista. Oli Aballe tosi vahva erän loppui. Mitä jäljellä tosta vastustajasta enää? No, ja yrittää huitoa siinä. Ei tuu mitään. Oli tosi tarkka peli. Kypsä otti. Ja mennä vaan. Se menee jo ihan omaks ilokseen. Nyt vaan toinen erä on loppumassa. Tarkka, kovaa työskentelyä. Me saatu lopetuksen on, niin ei. Hyvä Abba! Hyvä! Hyvä Abba! Joutuu itse jälkikäteen itsekin sanakirjan kanssa. No, ja se oli siinä! Se oli siinä Abdul Hussein on semifinaalissa huomenna. Woo! Fremont downtown, baby. I don't know shit about that. Gregu. Ville. Rob. Aina joka on selvinpäin. Minä. Kato tää ja Bukamas... Me ollaan kahdestaan selvinpäin. Bukamas Kopponen on selvinpäin. Ei, kuva, kato Ville! Kato, me kuva. Niin me ollaan selvinpäin. Aa, ah, joo. Selvinpäin. Tässä Greg... Tähän ei ole ihan jomalaista kyllä. Ei, Pertsa laittaa Pepo pystyyn ja kaikki on kunnossa. Ai siis, ootko varma nyt, että se ei ole ilmanen vai? Pepo ja rasvataan se koko rasvalla ja kaikki on hyvin. Me jätetään Pertsa pandiksi tänne. Niinku vetää, että se hoitaa. Tää maksaa joku tonni tää kivi. Painakaa nyt play-nappia tuolla saa. Joo. Meillä joutuu huoltaa sellaista jo. Se virkeytyy jo. Pidä kiinni Heikki, me juotetaan sulle. Pidä kamera vakaan. No niin, siinä oli jo kyllä nyt lähellä, ettei tämä lähetys loppunut tähän, mutta... Ei niillä ole mitään sopimuksia. No joo. Ne oli imaffin. Yksi perustaja kävi vähän. No niin. Kyynäkkää. Ai nyt Samperi sai. Nyt näyttää kuin tosi niin hyvä. Ei perhana, kyllä Appa osaa tän homman, että... Ei ota pois siitä, joo, no niin Appa nousee pystyyn. Noin. Katsotaanpa nyt sitten jää. Katana, se on. Mikäs täällä on tilanne? No, nyt on kyllä aika kova jujutsuukko vastassa. Nyt kyllä inkku. Appa äsken pääsi ylös ja jako vähän, mutta koko aika on niinku vähän asetan jäljessä. Hyvä kyllä joka paikassa, kun asettaa siellä. Pieni oma käsi. Eikö tuossa tullut sitten kympin merkki? Joo. Ellei se tullut toiseen hakeen. En mä usko, että se on ollut vielä tähän näin. Hyvä Emma! Siis on lähtenyt hyvin sieltä pois. Oi! Yes. Kato, osu! No niin, hyvä, se on hyvä. Hyvä! Kyllä se on aina yleensä niin kuin yksi lyönti naamaa osuu, niin siitä tippuu lyöarvo yhdellä. Joo, nyt ei kyllä kannattaisi kauheasti riskejä ottaa tässä. Älä nouse! Toisaalta ei kyllä Appa elää yhtään peruutteleen tässä.
Se on siinä! Abdul Husse Espoon Kivenlahdesta keskeytys ekassa erässä. Oikein sanoa, että vaikeeta. Kaveri teki tosi hankalaksi tilanteen. Tosi hankalaksi. Näytti Samperi soikoon. Siinä on Abban valmentajat Joni Salavaare ja Akram Husse. Se on kukaan finaali huomenna, ylihuomenna. Täällä eilen IMAFin kokouksessa mietittiin, että 18-21-vuotiaille pitäisi saada omat sarjat, kun niitä on niin vaikea pärjätä noiden miesten kanssa. Mutta tässä on hyvä esimerkki. Nuoria ihmisiä täällä. Ei nyt innostuta liikaa sitä. Niin. Persa täällä yrittää haslaa vähän. Hello Pertsa. Mitä sä teet täällä? Mut miksi kävelet tolleen? Mä oon treenaan, mä lähtittelen mun lonkkaan. Oh. Okei. Okay. What up champ? Sup. Mitä ei? Ihan hyvä. Mee vähän vetää pädeä ja vähän juoksun matkoon. Huomenna finaali, jah? Kyllä. Minkäs fiilis? Tosi hyvä. Mennään voittaa. Eiks niin? Mä oon hakeis kultamitali, jah? Kyllä. Olisiko jotain, mitä sä olisit halunnut sanoa kaikille faneille, kaikille, jotka on oikeasti tykännyt ja kommentoinut ja mä pitänyt hyvä fiilis. Kiitti, mulla on tullut hemmetin hyvä boosti siitä ja kiitti Max Blomfeldillekin, kun se antoi kans faneille vähän viestiä, että ne tukis meitsi. Ja salilla vähän. Jopa valmentajat kerran. All day, every day. Champ. No niin, Janne! Rupes heti lyömään paremmin. Jatka vaan! Oh! Tänään on finaali. Tässä on meidän champ. Vielä Anette vielä ottelee tänään myös. Siellä on. What up? Siellä tulee meidän champ. The coach. What up? Let's go. Lähdetään. Täällä on kaiken mun amatööreitä eipaa. Ne ei tiedä, jos ei tee itä. Lämmittely, stare down. Okei, carry on. Easy. Boom. Roppa! Kasvatti kyllä kovan paikan edessä. Siinä on treeni on käyty Hard Knocksilla treenaamassa ja Vitamissa kuntilla ja hyvät eväät saatu ravintola poijusta, niin nyt kyllä kelpaa mennä. Noin, kato nyt, ai, nyt lähtee hyvää siihen niin. Noin, erittäin hyvää alasvienti puolustus Abalta. Noin. Tai ajo sen jenkin siihen häkkiä vasten. Tää Aba heiniä. Tää on kyllä Aba.
nyt kumoa, nyt kumoa! Ai, ai, ai. Akramin, eli Aban pelikoutsin kanssa. Meitsi on täällä vaan hengailee ja kuvaa. Sitten täällä on tuore maailmanmestari. Kato nää. Ei ois hänen. Mitä? Tää ei oo nuorin. Ei ois vittu edes merkikäsen vittu. Ei naar mukaan. Kaveri, mitä? Neljä matsia ei naar mukaan. Dominoi koko vitun divisioonan. 12-vuotias. Miltä sus tuntuu? Uskomattomasti. Kiitti kaikille. Maailman mestari. Tää on... Come on, Pertsa. Come on, osaat sä edes laulaa sitä? Hey, you know, baby, you are my dude. Back to you every night. Love you right. Love you, baby. Half on the rain. Oh, dance move. You should let me love. Hei, ulkomaalaiset, kattokaa tänne. Mitä ei? It's all good. Mammut ja wifi. Meitsi koittaa, tietysti nyt vaan se jätkä, kun koittaa olla musta. Paremmin näkee. Josa tulikin hänen autoilla. Tää on Amerikka. Vittu ei olla köyhä kipeästi, kun täällä on varmaa. Mä tulen kuvaan sinne. Mara pagi ji.
No. Vähän niinku hymyy. Just no. Jonnikin vois katsoa tänne päin, niin mä otan hieno kuva. Sama tuu kuin tää video. Peace. mikä video, look at that. Huom, me ollaan sisällä. Se on jo vähän hämäs. Viimeinen päivä. Nyt ollaan lähes kohti lentokenttää. Minkälaiset fiilikset on ollut tästä reissusta? Älä nyt itki. Ei. Ihan hyvä reissu. Ei tää unohdu koskaan, mutta mä haluan vaan lähteä. Sä on niinku nää päivän väsynyt tähän meininkiin. Mitäs sä? Mitäs meidän kasinomies? Heittänyt kaikki rahat siihen. What up? Nyt ollaan täällä. Menos. Painoin joku 70 kiloa varmaan. Yli. Sä varmaan... 82. Ai koposen. What up, Pertsu? Mitäs tääs iso pää jätti meidän? Se on tuolla edessä. Anna silloin viihtää kaikkea. Jep. So, oon just kattonut Batman vs Superman. Superhero. Superhuman. What up, G's? Hyvää yötä. Berliinistä ollaan hyvä yötä. Berliinistä lähden Suomeen päin. All day, every day. Siinä se reissu oli, ha? Ha? Ettekö paljon duunita reissu eteen ja nyt me ollaan menossa back, still alive hack. Ei vaan vain liian back. No menkää te vähän eteenpäin. What up, champs? Perzo, look at here, G. No, me katsotaan, saaks nää mitä siistiä vastaanottaa. Mitä äijä? What up? Aji, kiitos. What up, Yambo?